Tästä videosta on vaarassa tulla pitkä, mutta koitan jakaa tämän sitten loppujen lopuksi osiin niin kuin olen tehnyt muillekin videoille, jotta voitte löytää tarvitsemanne tästä videosta. Tässä esittelen siis sanaluokkia. Ja tässä meillä on käsillä tämä sanaluokkia käsittelevää muistiinpanotiedosto, joka löytyy Classroomista, ja sieltä aloitan itse asiassa lopusta. Eli täällä on linkki tehtyyn Presi-esitykseen. Tehnyt Riikka-Maria, ja tässä lukee Published with reusable license, eli ymmärtääkseni nyt, ja luotan siihen, että ymmärrän oikein, tämä on niin vapaasti käytettävissä oleva tiedosto. Ja tätä tarkastelemalla voidaan pikkusen katsella näitä sanaluokkia, että mitä ne tarkoittaa. Minä en koskaan aikoinani ymmärtänyt sanaluokkien suhdetta lauseen jäseniin. Sanaluokat ovat tapa jakaa sanoja eri lokeroihin, jos niin tietynlaisille sanoille kullekin laitetaan oma laatikko ja sitten aletaan erittelen sanoja, joita tulee vastaan, niin mehän niin sen mukaan, minkälaisia sanoja on, heitetään ne eri laatikoihin. Te voitte tutustua tähän tarkemmin itse, mutta tämä osoittaa saman kuin oppikirja, eli sanaluokat voidaan jakaa niin kahtia tästä taipumattomiin tai vaillinaisesti taipuviin sanoihin ja taipuviin sanoihin. Taipuvia sanoja ovat verbit ja nomiinit. Ja nomiineja on useita sanaluokkia. Nomiineja on pronominit, substantiivit, adjektiivit ja numeraalit. Täältä näette tarkemmin esimerkkejä, mitä näihin kuuluu. Sitten taipumattomia tai vaillinaisesti taipuvia sanoja ovat partikkelit, adpositiot ja adverbit. Minä en koskaan siis ymmärtänyt, että missä suhteessa sanaluokat ovat lauseenjäseniä ja lauseenjäsenet sanaluokkiin. Sanaluokat ovat sitä, kun me heitellään ihan mitä tahansa sanoja, joita tulee vastaan erilaisiin omiin laatikkoihinsa sen mukaan, että miten hyvin ne muistuttaa toisiaan. Lauseenjäseninä, jos me puhutaan sanoista lauseenjäseninä, se tarkoittaa, että mikä on tässä lauseessa sijaitsevan yhden sanan tai laajemman osan tehtävä, niin kuin kieliopillinen tehtävä siinä lauseessa. Esimerkiksi teille tärkeä käsite lauseenjäsenistä on se predikaattiverbi, niin verbi-sanaluokan sana voi olla predikaattiverbin tehtävässä. Tai sitten vaikkapa täällä on lauseenjäsen kuten objekti, niin pronomini tai substantiivi voi olla objektin tehtävässä. Eli tämä on niin erilainen tapa luokitella sanoja, ja nyt meidän ei tarvitse välittää siitä. Mennäänpä tänne takaisin. Eli sanat jaetaan erilaisiin sanaluokkiin, ja tässä tiedostossa käsittelen tarkemmin verbejä ja nomineja. Verbeistä. Verbejä taivutetaan persoonamuodoissa, aikamuodoissa, mooduksissa, eli tapamuodoissa, ja sitten verbi taipuu myös aktiivissa ja passiivissa. Eli nämä ovat sellaisia tapauksia, joissa verbi on persoonamuotoinen ja se voi toimia predikaattiverbinä. Jos tullaanpa myöhemmin esimerkkeihin. Sitten sen lisäksi, että verbit voi olla tämmöisiä persoonamuotoisia verbejä tai toimia predikaattiverbinä. Passiivista on jotenkin kummallista puhua persoonamuotoisena verbinä, mutta joka tapauksessa. Niin sen lisäksi verbit taipuvat nominaali- eli nimimuodoissa. Silloin ne käyttäytyy enemmän nominimaisesti. Juuri katsoimme, että sanat voidaan jakaa verbeihin ja nomineihin. Jotkin verbit voivat sitten muistuttaa tämmöistä nomiinia, ja ne ei voi toimia silloin lauseen jäsenenä semmoisessa predikaattiverbitehtävässä. Teidän piti hallita tämän nominaalimuodon käsite lauseen vastikkeen tekemistä varten. Nomineja ovat siis substantiivit, adjektiivit, numeraalit ja pronominit. Ne taipuvat sijamuodoissa. Nominatiivi, genetiivi, akkusatiivi, partitiivi, inessiivi, elatiivi, allatiivi, illatiivi, komitatiivi ja niin edelleen.
Suomen kielessä on 15 sijamuotoa. Eräät harvinaisempia kuin toiset. Taipumattomia sanoja ovat siis partikkelit ja adpositiot ja adverbit. Adpositioita on prepositio ja postpositio, eli niinkö jotakin sanaa määrittävä ad, eli niinkö edeltävä määrite, tai jotakin sanaa jälkeenpäin määrittävä, niinkö maanantaita. Ennen maanantaita, siinä on adposition tehtävää suorittava sana, ja täällä on postposition tehtävää suorittava sana. Konjunktiot, tuossa on kirjoitusvirhe, konjunktiot ovat partikkeleita. Ja adverbit kertoo meille aikaa, paikkaa, tapaa, syytä, keinoa tai määrää. Esimerkiksi eilen oli kehno sää, eilen kertoo ajan ja se on adverbi. Nämä ovat taipumattomia tai vajaasti, vaillinaisesti taipuvia sanoja. Tarkemmin verbeistä. Verbit siis taipuvat aktiivissa. Silloin kun ne on aktiivissa, ne voi taipua persoonamuodoissa, eli tekijäverbissä voi olla minä, se voi olla sinä, se voi olla me, vaikkapa hypimme, hypitte, hypin, hän hyppii. Sitten verbit taipuvat sekä aktiivissa että passiivissa niin aikamuodoissa, vaikka jos sinä hypit eilen, niin hypit. Hyppäät on nyt, hypit on eilen. Olet hyppinyt, olit hyppinyt aikamuodoissa. Mooduksissa, eli indikatiivisessa, konditionaalisessa, potentiaalisessa ja imperatiivisessa, nämä todennäköisesti ovat vähän vieraampia käsitteitä. Eli indikatiivi on semmoinen perusmuoto, kun tehdään jotakin, hän hyppää. Konditionaali on ehtomuoto, siinä sitä konditionaalin taivuttamista osoittaa isi. Hyppäisin, jos uskaltaisin. Potentiaali on semmoinen ehtomuoto. Olla-verbin potentiaali on lienee, hän lienee hullu. Huomatkaa, että olla-verbin kanssa, kun se taipuu potentiaalissa, niin ei käytetä uudestaan sitä olla-verbiä. Hän lienee on hullu. Ei sillä tavalla hän lienee on hullu tai hän lienee on hyppinyt, vaan se olla-verbi itsessään muuttuu muotoon lienee potentiaalissa. Sitten me voidaan taivuttaa sanaa potentiaalissa ilman olla-verbiä. Pertti hyppinee perjantaisin. Imperatiivi on käskymuoto, jos sanon, että hypi tai hyppää, niin käsken. Eli aktiivi- ja passiivimuotoiset verbit taipuvat näin. Passiivimuoto ei taivu ihan kaikkeen tällaiseen, mutta osin. Ja sitten nominaalimuodoissa, niin kuin sanoin, eli tämmöisissä teon nimissä. Näitä teon nimiä on kahdenlaisia, on infinitiivejä ja partisiippeja. Persoonamuotoja minä, sinä, hän, me, te, he. Passiivissa ei ole persoonamuotoa ja se taipuu vain joissakin tempuksissa ja muodoksissa. Kuten sanoin, tässä on esimerkkejä hyppiä verbin passiivimuodon taivutuksesta. Hypitään on hypitty, hypittäisiin olisi hypitty, hypittäneen. Siellä on potentiaali passiiviverbistä. Aikamuoto. Nämä on teille tuttuja peruskoulusta, presens, imperfekti, perfekti ja plusquamperfekti. Nyt alaste varmasti huomata, että sanalla on ihan hirmuinen määrä, siis verbillä ihan hirmuinen määrä niin mahdollisuuksia taipua, jos se voi taipua sekä persoonamuodossa että jossakin tällaisessa tietyssä aikamuodossa. Ja sitten se taipuu vieläpä mooduksessa, eli tapamuodossa se voi olla indikatiivi, potentiaali, konditionaali, imperatiivi. Eli mistä tahansa taivutetusta verbistä me voimme kaivaa esiin ne muodot, joissa se on taivutettu, kunhan me ymmärrämme, että mitkä ovat niitä tunnuksia, jotka kertoo meille, miten se taipuu. Tässä on joitakin taivutusesimerkkejä. Laulaa verbi, jos me halutaan taivuttaa sitä passiivissa, ja taivutetaan sitä passiivissa, sitten konditionaalin mooduksessa ja presenssin eli nykyhetken aikamuodossa, laulettaisiin.
ajanverbi, monikon toinen persona, minä, sinä, hän, me, te, indikatiivi, eli semmoinen perusmodus, te, imperfekti, mennyt aikamuoto, ajoitte, te ajoitte. Hyppiäverbistä passiivi, hypitään, sitten käskymuoto ja nykyhetkessä hypittäköön. Nominaalimuodot verbeissä on näitä nimimuotoja ja niitä on, kuten sanoin, 2, infinitiivit ja partisiipit. Infinitiivit käyttäytyvät enemmän substantiivien tavoin. On a-infinitiivi, eli niin tuo a tai osoittaa meille, että se sana taipuu siinä infinitiivissä hyppiä, juosta. Ne on niin teon nimiä. Kukaan ei hypi eikä juokse, vaan teko on nyt nimetty. Hyppiä, juosta. E-infinitiivi, laula, essa, lauletta, essa. Tuolla. Tällaisissa muodoissa niin tehtäessä. Ma-infinitiivi taipuu sitten niin sen itse ma-infinitiivin jälkeen tietenkin vielä noissa sijamuodoissa niin monella tavalla. Hyppimässä, laulamasta, juoksemalla paljastaa meille, että miten jotakin tehdään. Se on niin jälleen teon nimi. Partisiipit käyttäytyy enemmän adjektiivien tavoin. Meillä on 3 partisiippiä, eli va ja tava, juostava, hypittävä. Eli nämä isot kirjaimet tarkoittaa, että se niin on a, ä tai o, ö tai u, y mahdollisuus. Va, juokseva, juostava, nyt, laulanut, laulettu, maton, juoksematon, tekemätön. Eli nämä on niitä muotoja, joissa verbi ei voi olla predikaattiverbinä, vaan ne on enemmänkin teon nimiä. Siksi ne ovat nominaali eli nimimuotoja. Selvä. Se tästä.